harrastan jääkiekkoa ja salibändiä. Olen harrastanut 8 vuotta. Sosiaalisuus on aina ollut vahvuus, että ja sitten semmoinen tietty rentous, että ei liian vakavasti. Ja liikunnan parissa, liikunnan ohjausta, valmennussa, sellaista mä oon niinku kuvitellut ja haaveillut. No mä toisin varmasti nuoren näkökulman eri asioihin, että kuitenkin nykynuoriso on erilaista kuin ennen. Että toisin varmasti uusia näkökulmia. Mä harrastan musiikkia. Mä soitan pianoa ja laulan. Mä oon sosiaalinen, reipas, positiivinen, pääomaloitteinen tyttö. Mä oon ollut tetissä, päiväkodissa ja kampaamossa. Ja sitten mä oon ollut vielä kesätöissä mun tutun tallilla. Mä oon käytännön ihminen, eli mä opin paremmin tekemällä kuin että mä istuisin, lukisin, pänttäisin. Se ei oikein ole mun juttu. Mun unelma-ammatti on olla maalari. Mua kiinnostaa kaikki keittiöalan työt, ihan mikä vaan, sille ei ole mitään väliä. Ja mä voin auttaa ihan missä vaan työssä keittiöllä, ettei ole mitään, missä mä en auttaisi tai mitä mä en haluaisi tehdä. Mä haluaisin tulevaisuudessa olla jossain keittiössä esimiehenä tai ihan niin kuin pomona. Se olisi mun unelma. Mä oon niin sosiaalinen ja iloinen ja reipas ja kova tekee töitä, että siitä olisi ihan varmasti jollekin yritykselle apua. Mä harrastan ratsastusta ja lenkkeilyä ja sitten kuvaan niin kuin ihan ihmisiä ja luontoa. Ja tulevaisuudessa mä haluaisin, että mulla olisi oma studio, missä mä voisin sit kuvata muotokuvausta ja sitten mainoskuvia. Mä haluaisin päästä työskentelemään valokuvausliikkeeseen, koska siellä saa sitä työkokemusta ja sitten vuorovaikutustaidot kehittyy. Autot on mua aina kiinnostanut ja mä oon niinku aina tykännyt laittaa niitä vapaa-ajasta, niin käytän niin kuin tosi paljon siihen hommaan, että mä oon reipas työntekijä, mä oon oma-aloitteinen, mä autan aina miten pystyn ja en kato, jos menee vähän sen työajastakin yli, että jos tarvii tehdä, niin tehdään. Ja no, mä haluan tehdä sellaista työtä, josta mä itse pidän, sellaista, josta saa sen verran palkkaa, ettei ihan jokaista leivänmurusta tarvitse kattoa, minkä suuhun pistää, ja sillä, että pystyy elämään niin kuin itse haluaa. Pääasia on se, että niin kuin saa tehdä sitä, mistä itse tykkää.